Braavajet robottimoppi auttaa sinua pitämään kotisi lattiat puhtaina ja raikkaana joka päivä. Braavajet laitteen pesu, kostea ja kuivapuhdistustavat sekä vastaavat Braavajet siivoustyynyt mukauttavat laitteen toiminnan automaattisesti puhdistustavan mukaan, joten et tarvitse mitään muita siivousratkaisuja. Pesu- ja kosteapyyhintätyynymme sisältävät mietoa, vedellä aktivoitavaa puhdistusainetta. Braavajet-robotti tunnistaa automaattisesti siihen asetettavan tyynyn, joten miten voit valita oikean siivoustyynyn kutakin työtä varten? Jos haluat poistaa likaa ja tahroja tiiviltä lattiapinnalta, esimerkiksi kovapuu, laatta- ja kivilattiat, valitse pesutyyny, joka sisältää mietoa vedellä aktivoitavaa puhdistusainetta. Pesutilassa Braavajet liikkuu kolmen pyyhkäisyn kuviolla, aivan niin kuin tekisit itsekin. Robotti ajaa lyhyen matkan eteenpäin toiselle sivulle, peruuttaa ja ajaa taas toiselle sivulle, vuorotellen kulkiessaan huoneen läpi. Näin saavutetaan kolmen pyyhkäisyn peitto lattiasi joka kohdalla ja huoneeseen jää puhdas ja raikas tuoksu. Jos haluat poistaa arjen pölyt ja lian suljetulta puu-, laatta- ja kivilattioilta, käytä kosteapyyhintätyynyä. Kosteapyyhintätyynyllä Braavajet puhdistaa lattiat vedellä aktivoitavalla miedolla puhdistusaineella, käyttäen perusteellista yhdenpyyhkäisyn menetelmää, joka jättää huoneeseen puhtaan ja raikkaan tuoksun. Jos haluat lakaista Braavajet-robottimopilla likaa, pölyä ja lemmikkieläinten karvoja, valitse kuivapyyhintätyyny. Tämän tyynyn erikoiskäsittely varmistaa tehokkaan puhdistustuloksen vain yhdellä Braavajet-robotin pyyhkäisyllä. Kuivapyyhintätyyny jättää huoneeseen raikkaan ja puhtaan tuoksun. Se soveltuu koville lattiapinnoille, kuten kovapuu, laatta ja kivilattioille. Pestävä pesutyyny on vaihtoehto kertakäyttöisille pesutyynyille. Pestävä pesutyyny ei sisällä lainkaan puhdistusainetta, vaan se poistaa likaa ja tahroja tiiviltä lattiapinnoilta, esimerkiksi kovapuu, laatta ja kivilattiat, käyttäen pelkkää vettä. Tämä uudelleen käytettävä tyyny hyödyntää samaa kolmen pyyhkäisyn siivouskuviota kuin kertakäyttöinen pesutyyny, mutta se voidaan pestä jopa 50 kertaa ennen vaihtotarvetta.